Tänään pääsee urpot toimimaan ensimmäistä kertaa kalaoppaana. Nimittäin kohta tulee autollinen junnu ja huomenna tulee toinen satsi ja opettaa junnut tähän Iismeten saloihin. Moikka urpot! Moikka! Olen Arno. Kimmi. Aaro. Ja teidän takana on vippa pystyssä. Huijasi. Saadaan opetettu junnulle vähän vastuullisuutta, ylipäätään hauen kalastusta. Ja toivottavasti saadaan aivan mahtava elämys ja mahtavat muistot pikkupojille. Jani ehti just äsken. Ennen kuin tulitte, niin tällaista. Pikkusen kala. Tämmöstä kalastus on urpojen kanssa. Kauas teihin tolle täällä? Pari minuuttia. Sitten pääsee heti pojat jo näkemään 6,8 kiloisen hauen. Nyt olisi tavoite nostaa pojille tänään tämmöset, nyt me ollaan oppaina. Oppaina tänään matkassa. Kävisikö? Joo. Nyt opetaan, mitä otetaan lippukoote kalasta. Eli täältä kalan leualta, hiduskanne alta, tuolta saadaan tuolla hyvä ote. Ja tuetaan toisella kädellä näin, niin kala ei pääse tosta oikeastaan rinkuilemaan eikä. Näet, hyvin pysyy. Se haluaa demonstroida, että toinen käsi kala alle. Just näin. Joo. Noin, siinä sitten. Vaikka sä lähtee rimpuilemaan, niin tällä käden pidät vaan kiinni vartalossa sitä, niin... Siitä se lähtee. Voit vähän kääntää vielä silleen. Matias, mitä me odotellaan? Hettuja. No ne. Vene petänyt aika samaa, niin kuin se. Lippas sinne. Ohoi! Arvosana, kouluarvosana. 9+. 9+? Oho, okei. Okay. Ei olisi tarvinnut valehdella kuitenkaan. Siit vaan kelaile. Pidä siima kireellä ja... Just näin. Sit jos haluu vetää, niin... Annat vaan vetää ja... Löystää se jarru vähän sitten. Löysit se. Sit kun se klousee joku lahna. Ei se lahna voi. Just noin. Onks painava kalalla? Kalalla. Aika hyvin vetää, eikö sydä? Kyllä se vetää. Oikein vetää. Siellä kiteellä. Hyvin vetää. Hyvä kala. En tiedä onko siellä. Lettu syödään samalla kun nostaa isoa haukkia. Noin. Tää on sun vaha ihan täysin. Siinä. Ihan noin Matias, onneksi olkoon. High five. Oh yeah. Mahtavaa. Ai ai. Hieno kala, ensimmäinen itse nostama ja kesken lettutauon. Joo. Mikäs fiilis? Hyvä. Sitten päästäänkö hauki vapauteen? Joo. Laita uimaan. Pää edellä vaan. Se oli pirteä. Vielä klikkaukset. Loistava duuni. Good job. Hyvä. Noin hyvä fiilis kalamiehellä. Mitä sit kun iskät kysyy kotona, että mitä te sille isolle kalalle teit? Mitä te kerrotte? Päästettiin vapaaksi. Ja sit kun iskä kysyy sen jälkeen, että miksi sitä ei syöty, niin osaatteko siihen kertoa iskelle hyvät perusteet? Miksi ei isoa syöty? Koska isot kalat tyhjentää, tai no syö niitä kaloja paljon enemmän kuin pienet kalat. Niin, niitä jotain rehevöittää just järveen, särkikalaa ja tollasta. Sitten ne poikaset tulee isommaksi sitten, kun ne kasvaa, kun ne aikuiset kasvaa. Oh.
on hyvä harjoitella vähän askeleiden käyttöä, eikö se? Onko tässä on niin paljon lunta, että se ei mene siihen? Anna, lähkee! Vaikka täällä on toinen juttu, miksei lähde. Anna se vaan viedä sitten myös, jos se haluaa. Kelapa. Näkyy yks kala vielä? Nyt on kyllä ihan sen liikaa. Voi olla. Jokin tuntuis. No niin, niin. Odotin. Semmonen. Hei, onneksi alkaa. Ensimmäinen itsemäntä kala ylhäällä. Siinä ei kauan menny. Kaikki vavat tiedossa on vedossa vielä. Varmaan joku puolet vetessä sit heti. Joo. No tää oli hyvä aloitus päivälle. Joo. Sit kiptu vasta vapauttaa se. Sormet varovasti sieltä kiduskan alta pois ja sinne vaan. Noi! Mahtavaa kintsu! Onne! Näin se saa, kun lapset heittää sun kameraa. No, kun hauki vetää tai joku kala iskee, niin se vetää tätä siimaa jotenkin tälleen. Ja sitten tää nousee ylös ja se huomaa aika kaukaa, koska mekin istutaan tuolla aika kaukana. Ja se sitten huomaa. Ja sit juostaa ja kovaa. Minkä kokoista kalaa ja minkä takia otetaan varuoksi? No se on 1-3 kilosta. Ja niin. Mitäs isommille käy? Palautetaan takas. Mitäs pitää ottaa huomioon, jos haluaa lähteä jäälle kalastaa? Ei se mene liian kylmäs kalastaa. Minkä takia? Koska hauen silmät jäätyy liian kylmäs, niin se pitää joko laittaa veteen sen jälkeen, kun se on saatu ylös. Minä. Tai sitten päästä heti vapaaksi. Vois päästää nää kaksikin heti vapaaksi. Sen verran levottomaksi aikaa mennä meiniin. Katso, tää kestää! Juokseli! Jani! Mä tipuin tänne! Tänne reikä! On nyt ikämärkä. No on ja jalka on jumis. Tosissas? Joo. Se otti sen. No etkä. No alkaa tulla vähän kylmä. Ota se pois. Ku ei lähes. No jumissa. Siis miten sä onnettu? No en tiedä, mä vaan astuin siihen, kun mä luulin, että se kestää. Miten sä nyt saat sen pois? No en mitenkään. No, siis onks se nyt kokonaan siellä jäänä? Et oo tosissas. Ei saakeli! Hei, yritä sitä silleen, että nostat sen vaan näin suoraan. Se koira saa todella sun jalkaa haava. Ei sille pysty noin lähellä kairaan. Ui saakeli. Nyt pitää oikeesti saada sen vaan vedettyä. Kimi, yritä se vetää sen silleen, että älä vedä sitä näin, vaan silleen, että vedä sen näin. Kyllä se tulee sen. Noniin. Oh. Ai saakeli. Varmaan nilkka on poin. Mä tipuin avasta! Tää äijä saa astu tonne hita reikään ja nyt se jalka on siellä jumissa ja... No nyt on kyllä aika painava. Kimi, loppu haastattelu. Mitä oot mieltä? Nyt kyllä pitää ottaa venet. Herran jeskasi. Kimi, miten?